Ja tänään sarjassamme avaraluonto tutustumme kotilon elämään. Se on täällä. Katsokaapas nyt. Noin 1,5 metrin korkeuteen kivunnena könöttää kotilo. Miten se on voinut päästä näin korkealle ja miksi ihmeessä se on kiinnittäytynyt tuohon seinään? Mitä asiaa on kotilolla seinässä? Miksi tuo ei ole tuolla maassa, koska senhän pitäisi periaatteessa syödä kasveja? Mitä se tekee punamultaseinässä? Alttina auringonpaisteelle ja kenties linnuille ja kuivuudelle ja ilman ravintoa. Onko se seonnut? Miksi se on tuossa kohtaa? Ja miten helkkarissa se on jaksanut kiivetä noin korkealle ylipäätään ollenkaan? Haluaisin tietää. Mutta en todennäköisesti koskaan saa tietää.